Eli moro vaan kaikille, se on Aki Blaze tässä näin ja tänään mä ajattelin tehdä tutoriaalin, että miten te käytätte Bandicamia, tätä mikä on ilmainen kuvaussofta. Ja tosiaan tää on mun eka video mutta eiköhän aloita. Kun te avaatte Bandicamin, niin teillä aukeutuu tähän tää pelijuttu. Ja niin menette tähän, ellette halua P-rekordaa, mä en nyt pysty näyttämään, niin menette tähän näytön nauhoitustilaan vaan klikkaamaan tästä näin. Ja jos teillä on mikrofoni, menette tästä asetuksiin. Näin. Ja sitten täältä valkkaatte tähän mikrofonin ja painatte OK. Ja sitten jos te haluatte näyttää tämän kursorin tässä, te voitte tuosta vaihtaa sitä. Ja pause pikanäppäin, no mulla on 0, miksiköhän? Mä en halua sitä 0. Haluan sen vaikka se. No sama ottaa se F19, mut ihan sama. Ja tästä voitte hiiren klikkausefektit lisätä. Ja sitten se, miten te kuvaatte. Niin kun te avaatte tän tässä, niin se automaattisesti luo teille tänne tämmösen, missä mun lukee tässä, että nauhoitetaan. Te voitte siirtää sitä tälleen. Näin, mä tykkään pitää sitä täällä alakulmassa. Ja sitten tälleen te itse asiassa vaan rekordaatte ja tää oli tästä mun eka video tutoriaali, että miten käyttää Bandicamia ja ei mulla muuta. Me nähdään ensi videossa. Minä olen Aki Blaze ja me nähdään. Moi.